Moi kaikki! Tervetuloa uuteen videoon! Tänään mä oon menossa kattamaan 3 hevosta tai ponia, jotka on myytävänä, koska me ollaan vihdoinkin, mä oon säästänyt rahaa niin, että voin ostaa oman hevosen. Ja Jake siis ei ole mun hevonen, jos jotkut on luullut niin, vaan Jake on vaan niin kuin mun nimikko kisahevonen täältä tallilta. Ja mä tykkään Jakesta kovasti, mutta Jake ei ole myytävänä, koska se on kisatiimin hevonen, niin mä hankin nyt vihdoin sitten oman hevosen. Ja tänään siis mennään koiratestaan 3 ponia, ja ei kun vaan lähdetään. Tää ensimmäinen poni oli meidän omalla tallilla, ja tää on aika nuori poni, vasta 4-vuotias, ja se on täällä koulutettu, niin nyt se on myynnissä. Ja sen nimi on siis Keksi. Straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kind of nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, shining like a gem in the sunlight. We were riding till midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you're in my mind. Oh, yeah. Thinking the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Mä menin tänne meidän kentälle sitten ratsastamaan Keksillä. Ja tosiaan Keksi on 4-vuotias Jormikin poni Ruuna. Ja se tuntui ihan niin kuin mukavalta ratsastaa. Se oli mulle ehkä vähän pieni, mutta mä tykkään tosi kovasti poneista. Ja sitten mä en oo kauhean painava, niin mä pystyn vielä ratsastamaan poneilla. Keksi oli ehkä vähän niin kuin hidas vastaamaan apuihin. Ja muutenkin ehkä vähän tahmea ratsastaa. Ja sellainen ehkä vähän niin kuin painava ratsastaa. Mutta muuten Keksi tuntui oikein mukavalta. Ja molemmat laukat myös nousi hienosti. Ja se vähän ehkä kompuroi, mutta ihan kaiken kaikkiaan mukava poni. Onneksi mun ei tarvinnut laittaa Keksiä enää pois, vaan tallin muu henkilökunta huolehti siitä, niin me päästiin eteenpäin seuraavalle pysäkille, eli Kultaomenan farmille, missä meitä odotti seuraava koeratsastettava. Mä kävin hakemassa tän hevosen laitomelta, ja tää on siis Melody. Melody on 12-vuotias Arabian Pinto Tamma, mutta lisää hänestä myöhemmin. Mä talutin sen tänne alemmalle Kultaomenan farmille ja varustin sen tämmöisessä navetassa tai ladossa, mikä tässä pihalla oli. Ja sitten me saatiin lähteä koiratsastukselle, ja koiratsastus tapahtui siis maastossa, koska täällä oli erittäin hyviä maastopolkuja ja hyvät opasteet. Ja näillä ei ollut kenttää täällä lähellä, joten sen takia me mentiin maastoon. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. Eli Melody on 12-vuotias Arabian Pinto Tamma. Se vaikutti ainakin laittaessa erittäin kiltiltä ja mukavalta, ja se myös näyttää todella kauniilta. Melody on siis ainoa näistä mun katsomista poneista, tai hevosista, joka on hevonen, eli se on noin 154 senttimetriä korkea, ja ratsastaessa Melody vaikutti aika mukavalta, se vähän oli todella energinen, ja olisi halunnut mennä lujaa, ja se ei onneksi pukitellut, mutta kuitenkin vähän pelotti, että lähteekö se käsistä täällä metsässä.
ei onneksi lähtenyt, mutta sillä on vähän tämmöistä kuumaverisen luonnetta, koska just on se arabian pinta. Ja Melody vaikutti helpolta ratsastaa, tai sellain ei tarvinnut liikaa käyttää pohkeita, niin kuin oli ton keksin kanssa. Melodilla oli sit just se, että piti vaan pitää kädet rauhallisena ja antaa vähän tasaisia pidätteitä. Me tehtiin kiva joku 45 minuutin metsälenkki täällä metsässä ja sen jälkeen mentiin takaisin tilalle. Sitten me lähdettiin matkalle seuraavalle tallille, mutta sitä ennen me käytiin vähän kiertokautta Jorvikin ostarilla katselemassa kaikkia hevosvarusteita, koska tietysti mun pitää ostaa sitten satuloita ja switchia sille hevoselle, minkä mä hankin, niin mä tutkin kaikkia näitä eri vaihtoehtoja täällä. Ja koska me oltiin ostarilla, niin tietysti oli aikaa käydä myös mun lempiliikkeessä, eli Purple Ponyssa, katsomassa kaikkia ihania cosplay-tavaroita ja kirjoja, mitä siellä oli saatavilla. Viimeinen pysäkki oli Moonland, jossa oli viimeinen koeratsastukseen tuleva poni. Tää poni oli onneksi valmiiksi laitettu, joten mun tarvitsi sitten vain taluttaa hänet kentälle ja päästiin saman tien ratsastamaan. Täällä oli onneksi kentälle kasattu esteitäkin, nimittäin mä etsin nimenomaan esteratsastushevosta, koska tykkään hypätä esteitä. Niin me päästiin sitten harjoittelemaan tämmöisillä vähän pikkukavaleteilla vähän hyppäämistä. Tosiaan tämän hevosen nimi oli Rivet ja se oli jonkun rotuinen ruuna. Jos muistan oikein, niin se oli risteytysponin ruuna. Ensin me lämmiteltiin kävellen, sitten ruvettiin menemään ravissa näitä puomeja ja sitten tehtiin erilaisia kavalettitehtäviä. Ja Rivetillä erinomaisen hyvin sujui toi laukonvaihto. Se oli ehkä vähän tylsä ratsasta, että se ei keksinyt mitään temppuja, mutta ei ollut myöskään mikään hidas. Mutta sen kanssa oli myös tosi kiva mennä sitten, koska ei tarvinnut keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen itse ratsastamiseen. Mutta nyt muistan vihdoin kuvata kerrankin lopetuksen videolle. Kiitos kun katsoit tämän videon ja mun pitää nyt kovasti miettiä, että mikä näistä poneista ja hevosista oli mun mielestä paras. Laita ihmeessä kommentteihin sun ehdotus, että mikä sun mielestä oli paras hevonen, niin mun pitää sit myös pohtia, että mikä niistä on halvin ja muuta. Mutta nähdään ensi videossa, missä sitten toivottavasti haetaan meidän uusi poni kotiin. Moi moi!